Eräänä helmikuun päivänä 1947 monet silminnäkijät Sikoote Alinissa Itä-Siperiassa näkivät järkyttävän ilmiön. Maahan putoavan loistavan tulipallon savuvanan saattelemana. Sikoote Alin meteoriitti, tulipallo eli bolidi, räjähti ja hajosi palasiksi laskeutumisen aikana. Loiste oli näkyvissä, melua ja paukkua kuului kauas. Törmäyksessä syntyi kraattereita kilometrin alueelle. Sieltä löydettiin tuhansia erikokoisia rautameteoriitteja, muutamasta milligrammasta pariin tonniin. Sikoote Alin meteoriitteja löytyy monista maailman luonnonhistoriallisista museoista.